Tässä videossa me tehdään mun ripulikoneesta tämmönen jäätävä RGB-helvetti. Oikeesti tää video on joku 20 minuuttia Jusun semmoista ADHD-soolopodcastia, mut en mä tiedä, niinku siinä lopussa on sit tämmösiä vilkkuvia valoja, jos kiinnostaa mennä katsomaan semmosia. Tervehdys rakkaat lapsukaiset, tervetuloa meitsin lattialle. Täällä meillä on mun tietokone, kuten te saatatte huomata, meitsi tossa viime talvena, mä liukastuin jäällä, mä tiputin tän kotelon ja tää meni aivan vittu paskaks, joten meillä on täällä uusi kotelo. Kuten saatatte arvata, mä ei kauheasti kiinnosta, miltä mun tietokone näyttää, kuten tästä voi päätellä, tää on joku 15 vuotta vanha kotelo. Mut kun mä mietin tonsia juttuja, että hei, mulla on nyt rahaa niinku pistää mun tietokoneeseen, että niinku mitä mä ostan, niin se vastaus yleensä ei ole niinku kotelo. Et mä ei kiinnosta niinku yhtään, miltä mun tietokone näyttää. Mä voisin pistää mun tietokoneen pahvilaatikkoon teknisesti, jos se ei olisi niinku paloturvallisuusriski. Sen periaatteessa ei pitäisi olla. Mä googlasin, että pahvi syttyy tuleen 200 asteessa, niin sen pitäisi olla ihan fine. Mut joo, tosiaan nytten, kun tää kotelo on virallisesti paskana, etupaneeli ei pysy enää kiinni, toi sivupaneeli ei enää pysy kiinni, ja se niinku kerää nyt niinku pölyä ja ilmanvaihto ei toimi kunnolla ja toinen tuulet hajosi ja silleen niin. Nyt se vaikuttaa sen tietokoneen tehoon. Nyt sillä on merkitystä vaihtaa se kotelo. Mä tilasin myös RGB-tuulettimet tän kanssa, mut ne ei oo vielä saapunut. Mä näytän ne tällä videolla sitten kun ne tulee, mut me ensin pistetään mun vanha kone tänne uuteen koteloon ja sit odotetaan, että ne tuulettimet tulee. Tosiaan verkkokaupassa oli jostain syystä ihan paska valikoima koteloita, siis vittu maailman paskin valikoima koteloita, että tää nyt ei ollut niin paljon valinta, että minkä kotelon mä haluun, vaan tää oli järkevän hintainen kotelo, mihin mun tietokoneen osat mahtuu, joita tuli viikon sisällä varastoon. Et siellä oli melkein kaikissa koteloissa, että joo, joskus kuukauden päästä saat sun kotelon. Mä oon veraamassa kuukautta, tai tässä oli viikon toimitusaika, meni puolitoista. Ja niissä mun tuulettimissa oli joku 6 päivän toimitus ja ne ei ole vieläkään tullut. Ne on ihan vitusti myöhässä. Tässä. Tää on tämmönen cleani, aika niinku default design. No ihan siisti. Täytyy sanoa. Otetaan viimeisenä tää pois ja sit mä just mietin tätä, että tässä on tämmönen iso ritilä, minkä läpi tulee ne sit ledit ja sit tässä on hyvä ilmanvaihto, kun tää ottaa niinku koko tältä alueelta ilmaa. Sitten täällä on päällä tämmönen niinku magneettinen paska, minkä saa pois. Niin sit on helppo putsaa pölyt, kun linnut aina istuu mun tietokoneen päällä ja ne paskantaa tähän. Tää on ihan valid. Eiköhän me laita tästä purkaan tota vanhaa konetta ja pistää näitä osia tänne. Täällä on ohjeet. Mua ei kiinnosta. Täällä on baggy. Anna mä grabbaan mun baggy. Mini grippi, mikä oli pistetty tällä kiinni vielä erikseen. Täällä on tämmönen Lego pussiruuveja. Kattokaa tätä. Tää kovalevy on vaan tässä näin, koska mä ostin tänne lisää niinku, mä ostin tänne tämmösen teran vittu SSD ja sit ei meidän johdot riittää ja sit mä tiesin, että mulla on kotelo tulossa postissa, niin mä vaan vittu heitin sen tohon, on silleen, no, mä pistän sen sit myöhemmin paremmin. Ja nyt on se myöhemmin. Mun piti hakea toi yhtä aikaa, kun mä hain ton kotelon, mut sit tol kotelolla kesti ihan vitun pitkään tulla, ja mä olin silleen, no, mä kyllä tarvisin sitä tilaa. Mä tarvin koko ajan tilaa. Huomaatte, mulla on täällä teran kovalevy, tuolla on SSD, mulla on emolevyssä M2 SSD, ja sit täällä päällä on vielä yksi SSD. Ja silti mulla on tilaa aina lopussa. Mä oon siis miettinyt että mieti, kun poliisit tulis takavarikoimaan mun koneen ja sitten ne kävis läpi kaiken, mitä siellä on, niin se olisi ihan vitun vittumainen työ niille oikeasti, kun ne olis kattoon kaikki mun videot. Kaikki mun vanhat videot. Mulla on siis yli teran edestä videoita täällä. Useita tuhansia videoita. Mites tää on nyt optimaalisin? Otetaan nippusiteet irti, mä sanon, aloitetaan siitä. Mä ostin kans viin. Tää oli random ostos. Mut mä sain tän tosi halvalla, tän 2 ohjainta, 2 nunchuckia ja tää on tää OGV, missä on GameCube-portit. Kattokaa, nipsusakset, nipuus. Nyt mä saan kans toimivat USBit, niinku mun koteloon, noin mun tän kotelon USBit on rikki. Ois pitänyt ostaa paineilmaa, mistä mä aloitan? Kai mä rupeen ruuvaan täältä kai mä otan näyttiksen eka irti. Ei oo pölynä. Pitää käydä ostamaan paineilmaa ennen kuin mä haen ne tuulettimet. Tässä on meitsi
RTX 260 Super. Nyt se ei sit tallenna, just kun mä flexasin, kuin hyvin tää tallentaa. Hän on palvellut minua hyvin. Rakastan häntä. Toi oli vitun vörttikoppaus, toi näyttis oikeesti. Kun mä ostin sen silloin, kun toi 2000-sarja oli uusi, mä maksoin tosta 500 euroa uutena. Ja sitten se maksaa nykyään enemmän. Miettikää sitä, tai siis ei maksa nykyään enemmän, mutta siis sen jälkeen tuli se niinku kryptopaska ja näyttikset maksoi ihan vitusti, niin oli tosi pitkä aika, että toi mun näyttis makso käytettynä enemmän kuin mitä mä maksoin siitä uutena. Se piti sen arvon ihan vitun hyvin. Tää emolevyn virtajohto vittuilee mulle. Haloo? Haloo? Tässä on mun emolevy. Kattokaa, kun vitun paskanen toikin on. Jusun tietokoneen kasaus, mutta pieni RNG-chanssi, että ainakin yksi tuuletin on väärinpäin. Ei olisi mitenkään eka kerta, kun meikä mandoliini pistää tuulettimia väärinpäin. Rupee pyörryttään, kun puhaltaa liikaa, huhhuh. Mun aivot on silleen, että bro, mekin halutaan happea. Mä en ikin tajunnut sitä, että mihin vittuun ihminen tarvii niin paljon happea. Pitää olla kirjaimellisesti koko ajan hengittämässä. Että joo, jotenkin se liittyy niinku solujen uusiutumiseen, mutta mä en vittu ikin tajunnut, miksi sitä pitää siis koko ajan olla hengittämässä. Että niinku joku 15 minuuttia, no en mä tiedä, joku minuutti hengittämättä, niin sä kuolet. Pekkaaksi. Vittu, mäkin on pölyssä. Kattokaa sitä, lapset. Siellä se nyt on. Mä en tiedä, tarkensiko se. Mua ei kiinnosta. Sitten varmaan, oisko virtalähde on seuraava kannattava. Tässä on kans hyvä tässä kotelossa. Täällä on niinku tämmönen alapaska, mikä piilottaa noin mun kaikki kovalevyt ja ton virtalähteen, kun tossa vanhassa kotelossa ei ollut semmoista. Tänne menee nää tuulettimet. Itse asiassa tässäkin on tämmönen jakopaska ehkä. Niin ehkä mä saan ne yhdellä tommosella kiinni tohon emolevyyn, koska niissä mun RGB-tuulettimista tuli tommoset tulee tommoset jakajat kanssa. Sitten kun ne tulee. Täällä on 500 gigan kovalevy Pleikka kolmosesta. Mä en tiedä, onks meikin kertonut teille tarinaa mun Pleikka kolmosesta ja kakkosesta. Meinaan Santtu Pasko kummatkin. Santtu oli pistänyt sen, tiedättekö, kun jos teillä on pentukoira, niin te pistätte semmosen niinku sanomalehden maahan ja sit se käy kusella siinä, kun ne ei vielä niinku pysty pidättämään, ne on niin pieni, että ne kusee sisälle jne. Käy sit siinä pissalla. Niin, mun pikkuveli oli pistänyt mun Pleikka kakkosen sen vitun kusisanomalehden päälle. Se oli tosi pieni kyllä silloin. Santtu, se ei varmaan edes muista koko jutusta mitään, koska silloin kun Pleikka kakkonen oli juttu, mä olin varmaan 5 tai jotain, niin Santtu oli joku 3. Sitten mun Pleikka kolmoselle kävi niin, että siinä oli päivitys, joku niinku iso päivitys. Se oli telkkarissa kiinni. Ja sitten Santtu halusi niinku mennä kattoon siitä telkkarista jotain. Ja se ei tajunnut, niinku, että se voi vaan vaihtaa kanavaa ja katsoa, mitä sitä huvittaa. Et silleen niinku väliin, että se pleikkari päivittää. Niin se oli vittu repinyt sen seinästä irti. Ja sen jälkeen se ei enää käynnistynyt. Siitä meni niinku se käyttöjärjestelmä vituiksi. Okei, te saatatte miettiä, että joo, no ei toi nyt ole niinku iso ongelma. Sitten asennetaan siihen se käyttisuusiksi. No, mulla oli siis silloin silleen, että mulla oli isän luona tietokone, kun mun vanhemmat oli niinku eronnut. Mulla oli isän luona tietokone ja mulla oli mutsilla pleikkari. Et kun sille ei jaksanut aina kantaa tietokonetta kaikkialle, niin mutsilla pelattiin pleikkariin ja faijalla pelattiin tietokoneella Team Fortress 2 ja Minecraftiin. Mä vein sen sinne mun faijalle, sen pleikkarin, että mäpä koitan niinku googlailla tosta netistä, että mitä tälle asialle tehdään. Sitten se niinku jäi kesken, niin mun faija oli sitten, se oli kuullut, että se on rikki, mutta se ei tiennyt, miten se on hajalla. Niin se oli purkanut sen mun pleikka kolmosen, kun se oli yrittänyt katsoa, että onko siinä jotain niinku selvästi hajalla. Ja sitten se oli hukannut osan niistä ruuveista. Ja sitten se ei tietenkään mene enää vittu mihinkään takuuseen tai mitään, jos se on avattu. Niin sitten sitä ei ikinä korjattu. Se harmitti mua tosi paljon. Enemmän se pleikka kolmonen kuin se pleikka kakkonen, koska mä kerkäsin omistaa sen pleikka kakkosen aika pitkään.
Mä kerkesin gameaan sillä tosi hyvin kaikkia pelejä, mutta se Pleikka 3 oli melkein uusi. Mun mutsi ei ollut edes niinku maksanut sitä kokonaan pois tai mitään. Mulla oli joku Little Big Planet 1 kesken. Mä en ollut vielä edes päässyt 2 asti. Niin kun mä käväsin, että mä pelaan tän 1 eka läpi ja sitten mä pelaan ton 2, mutta ei. Ei edes päästy niin vitun pitkälle. Nyt siellä on virtalähde. Mihin menee HD-audio? Entäs mä en vaan pistä sitä kiinni? En mä tuu ikinä käyttäen sitä. Fuck it, mä pistän sen joskus ehkä kiinni. Ei sillä ole väliä, mä tarviin noita audioportteja. Mä oon käyttämässä niitä. Tää on muuten se toinen juttu, mikä menee aina vitulleen, kun kasaa näitä koneita. Mä pistän... Nää menee välillä vitulleen. HDD, LED, Power, Reset. Power plus LED, power LED miinus. No, jos ne menee vituilleen, niin ne voi aina pistää uudestaan. Otan nyt noista vitun helvetin pienistä hieroglyfeistä tässä selvää. Kyllä mä ne viimeksi sain 1 kiinni. Niin ehkä mä sain ne nytkin. Se jää selvitettäväksi, ei sillä ole niin merkitystä. Elisa on lähettänyt sinulle uuden laskun. Ai jees, vittu ihanaa. Ai täällä ylhäälläkin on tämmöset kolot. Vedetään se täältä tosi ovelasti. Tää on niin kuin joku olisi suunnitellut tän kotelon, että siihen rakennetaan tietokone. Eli täällä kotelon takana on tämmöset pilikkeet, mihin näitä saa piilotettua. Mikään ei ole hauskempaa kuin tämä. Screwdriver, eli ruuvien ajaja. Wahaa! Uhuu, terveisin Super Mario. He ovat siellä, he ovat kiinni. Sitten, mitäs me keksitään näille? Bro, kattokaa tätä satajohtoa. Okei, se ei edes näy tossa videolla kunnolla, mutta se on tosta paskana. Näkyisi, jos se tarkentaisi. Onneksi mulla on näitä joku miljardi, niin tolle ei ole mitään väliä. Noniin, tän sai tänne tän toisen kovalevyn. Ton toisen kovalevyn mä joudun stunttailemaan johonkin, mutta mä myös tajusin just, että täällä on virtalähteen ilmanottoaukko toisella täällä vittu alla. Ja se virtalähde on väärinpäin. No, kai mä vittu käännän. No niin, nyt siellä on SSD:t kiinni, kovalevyt on kiinni ja ne on emolevyssä kiinni. Ainoa, että täällä oli siis paikka tolle isommalle levylle, että sen sai niinku tohon lattiaan kiinni tänne alle. Mutta tolle pienemmälle kovalevylle ei ollut paikkaa, niin kuin mihin sen saisi kiinni. Niin mä pistän sen vaan tolleen johtojen alle ja siinä on vitusti johtoja, niin se ei liiku. Mä ehkä joskus pistän sen nippusiteillä kiinni, mutta rehellisesti mua ei kiinnosta toi kovalevy vittuukaan. Se saa leipoa, jos se on sitä mieltä, että se on leipoakseen. Meillä on prossu. Prossulle on virtaa. Tuulettimet on kiinni, niille on virtaa. Prossun jäähy on kiinni, sillä on virtaa. Emolevy on kiinni, sillä on virtaa. Kovalevyt on kiinni, niille on virtaa. USBit on kiinni, virtanapit on ehkä oikein kiinni. Noi audioportit ei ole kiinni, mutta mä en ole käyttämässä niitä. Aivan näyttiksen virta. Se on seuraava. Sitten on varmaan... Alkais olen siinä. Miten johdot hidetetään? Tunget ne kaikki sinne väliin. Tää on kyllä aikamoinen vitu johto, helvetti. Sitten laitetaan se äkkiä kiinni ennen kuin se lähtee omille teilleen. Olisikohan se siinä? Vittu, että tuli kyllä siistin näköinen. Hän on pimeätä, mutta joo, kyllä se heti tää auttaa ihan vitusti noiden johtojen hidetyksessä. Tästä tuli ihan vitusti kliinimpi nyt. Sitten kun mä saan nää vielä vaihdettua RGB-tuulettimiin, niin sitten on vitun kova, mutta mennään me nyt kokeilemaan, että lähteekö se vielä päälle vai mitä mä hajotin. Kattokaas vittu, täällä on vähän likasta jo, mä tiedän, mut joku on käynyt vittu syömässä mun nettikaapeluun. Ei vittu linnut sattuis tietään asiasta jotain, onneksi mulla on noitakin joku 8. Ei helvetti. No niin, kaiken tarvittavan pitäisi olla kiinni, sinne ainakin syttyi noi ledit. Ajattasit, kun saa ne ledituulettimetkin tänne. Mä oon osannut laittaa sen virtanapin oikein. En ollut tyhmä. Mä joudun miettimään. Mä olin aika varma, että se ei oo oikein, mutta... Olin osannut. Olen niin ylpeä itsestäni. Tuulettimekki pyörii. Mutta tuleeko näytölle mitään? Tulee. Katos perkele. Sitten katsotaan, että... Mikä kovalevy on irti? Mä kans tajusin, että kun vitusti mulla on niinku turhia johtoja tässä pöydällä. Näitä ei esim.
tarvitaan melkein ikinä. No, täällä on mun Yoshit ja muut. Sinne niin istumaan. Ai että. Siellä on kaikki kovalevyt kiinni. Eiköhän me heitetä tohon sivupaneeli. Sitten on nyt tältä erää gutsi ja me palataan asiaan sitten, kun mulla on ne ledituulettimet. No niin, mä näytän tän vielä tän sivupaneelin kanssa. Tarkenna. Tää on aika vitun fresh. Ei mikään ihmeellinen niin kuin kotelo, mutta mä oon halunnut tämmösen ison kunnon niin kuin lasipaneelin, kun toi toinen oli muovia. Ja tää tulee näyttää niin hyvältä, kun on RGB-tuuletti, mutta tosiaan mä rupean nyt siivoon tätä vitun sotkua ja palataan asiaan sit, kun mulla on ne tuulettimet. No niin, tervetuloa takaisin asiaan. Nyt meillä on nämä. Tänne koteloon on tullut Mario ja Luigi. Mä tossa nyt on 2 päivää käyttänyt tätä koteloa. Täällä on ainakin paljon paremmat noi lämpötilat. Pysyy paljon viileämpänä, mutta se ei ole yllättävää, koska tässä on 4 tuuletinta. Ja mun vanhassa kotelossa oli kuoleman hetkellä vaan 1. Lisäksi mä ostin tämmösen. Me tehdään nyt niin, että me vaihdetaan nämä kaikki tuulettimet täällä RGB-tuulettimiin, tää tuuletin RGB-tuulettimeksi. Sitten laitetaan 1 RGB-tuuletin puhaltaan ulospäin. Sitten me siirretään tää toisin päin, koska tää puhaltaa nyt tonne. Koska siinä edellisessä kotelossa ainoa niin kuin tuuletin oli tässä, niin se käy järkeen, mutta nyt se ei käy järkeen, kun ottaa ilmaa täältä. Niin laitetaan se puhaltaan tonne päin ja sitten laitetaan siihen 1 tuuletin lisää, jos nämä kotelon ylimääräiset mustat tuulettimet siihen sopii. Näytetään nää muuten nyt kanssa. No just mulla ei ole nyt just veistä. Ei ihan onnistu, mutta melkein. Ei siellä ole veistä. Voi vitun teipit. Voi saatana. Täältä löytyy se RGB-kaapeli, millä me saadaan se mun emolevyyn. Ja sitten täältä löytyy nämä jatkopalikat, että mä saan ne kaikki kiinni tonne. Ja sitten ruuveja. Ja sitten täällä on nämä itse tuulettimet. Ne on tämmösiä. Tämmösiä näin. Mä en nyt kuvannut tätä kokonaan, kun tää on aika vitun tylsää hommaa ja tää on aika vitun tuskallista, kun tuolla on noi osat jo tiellä, niin ei ole helppoa vaihtaa näitä, varsinkin kun nää tuulettimen ruuvit on tuolla puolella, missä noi on, ja ei meinaa mahtua sinne mikään väliin, mutta nyt ne on jo melkein kaikki niinku kiinni siellä. Johdot ei oo vielä kiinni. Tai miksi tää näin? Joo. Ja nyt mä laitan tähän prossukuuleriin tän toisen tuulettimen pisti ja sit mä käännän tän toisinpäin, mut sitä ennen. Ei nyt mikään maailman parhain johtojen hidetys, mutta aika hyvin ne on piilossa. Ja siellä on nyt ne RGB-tuulettimet tuolla. Sitten tässä on 1 uusi tuuletin, tossa on se vanha tuuletin. Ja sit tuolla ylhäällä on vielä RGB-tuuletin ja nyt katsotaan toimiiko ne. Joo, nyt ois sit totuuden hetki. No niin, ai että. Tosiaan nää 2 valoa oli alun perin väärinpäin, kun mä kasasin sen, mut nekin mä oon nyt kääntänyt. Ai helvetti, toi on kyllä hyvä. Toi on aika helvetin kova. Vieläköhän se käynnistyy. Joo. Tääkin pyörii ja toikin pyörii. Ne pyörii kaikki. Se on oikein helvetin kova. Nyt heitään sinne Mario ja Luigia. Laitetaan siihen keissi kiinni. Ne näkyy tosi kivasti tästä. Kattokaa sitä nytte. Jumalauta. Noi on oikeesti aika kirkkaat vielä, koska tää on aika paksu. No niin, verkkokauppa. Täällä lukee, että se lukee täällä. Säädettävä RGB-valaistus ei. Okei, no mut mitä vittua tää sitten on? Mä pystyn tästä vaihtamaan näitä. Täällä on niinku, nyt se on tolleen vilkkuu ja mitä helvettiä ja tossa on hengittävä tommonen, tässä se vaihtaa värejä. Mä varmaan pidän tän jollain tämmösellä rainbowlla. Joo, täällä pystyy vaihtamaan näitä värejä ja kaikkea. Ihan hyvä epilepsia päivitys mun mielestä. Nyt tällä voi flexaa kaikkialla ja näin, voi laneella flexata sitten tällä koneella. Tilatkaa jos tilatututtaa, nyt on tullut tosi paljon tilaajia lähiaikana. Ollaan aika lähellä sitä 100K:ta. Santun kanssa tulee joskus viikonloppuna videoja silleen, että juu, hei hei. Niin tosiaan by the way, asensin tänne pöydän alle tämmösen Ikean johtokiuru paskan, maksoi joku 15 €, niin ei oo niin jäätävä johtohelvetti enää. On silti johtohelvetti, mun pitää selvitellä kun jaksaa, mutta ei ole niin paha johtohelvetti. Siinä on. Siinä on vähän Nintendo-tavaraa.